Moi, mun nimi on Kimys Nurmela, mä oon maspart.comista ja tänään haluan teille videoblogissa tuoda esille markkinoinnin monia keinoja ja varsinkin yhtä erittäin tehokasta, jota jokainen maahantyövalmistaja pystyy hyödyntämään itselleen. Eli maspart.com konekolan keskitetty konsepti, jonka kautta helposti voidaan myydä, markkinoida konealan tuotteita, isoja pieniä ja myös saavuttaa tehokkaasti koneella asiakasryhmä tämän keskitetyn portaalin kautta. Tänään käydään paljon läpi firmaa nimeltä JL-tuotteet, ketä on erittäin tunnettu firma liuotin pesu aineista ja muista nesteistä, esimerkiksi diesel-lisäaineista, AdBluesta ja ihan peruslaisin pesunesteistä. Peruaineisto, jota jokainen konealan yrittäjä tarvii. Koneita pitää pestä ja vähän huoltaakin. Ei mitään, mennään tämän päivän teemaa. Ja ollaan täällä Googlessa. Ja ihan sinne lähdetään hakemaan. Mennään Googlen etusivulle ja haetaan sieltä JL-tuotteet. Siihen ne pösähtikin. No siellä tulee Maspartin maksettu mainos ensimmäisenä. Sitten tulee JL-tuotteiden omat sivut ykköshaussa maksuttomassa luonnollisessa haussa niin sanotusti. Ja sitten tulee Maspartin luonnollinen haku toisena. Ja mennään kumminkin tuonne JL-tuotteiden omille sivuille, koska täällä on se juttu, mitä haluan tänään tuoda esille. Elikkä JL-tuotteet tuo vahvasti heti omilla nettisivuillaan esille Masparttia, keskitetty myyntikanavaa ja keskitettyä koneella myyntikanavaa. Ja sieltä suorastaan tyrkytetään asiakasta mainamaan tästä oranssista bannerista keskellä sinistä sivua. Asiakas painaa siitä, niin tulee Masparttiin ja JL-tuotteiden omaan kauppanäkymään, jossa JL-tuotteiden logo, vähän tekstiä firmasta ja kaikki tuotteet, mitä heillä on. Ja täältä asiakas pääsee suoraan tilaamaan tuotteen haluamaansa osoitteeseen ja maksamaan sen täällä keskitetyssä konealan kaupassa. Ja sen haluan vielä tuolla esille, että JL-tuotteet on myynyt Maspartissa erittäin paljon tavaraa. Melkein, ei sanota päivittäin, mutta viikoittain melkein menee JL-tuotteiden tavaraa ja uskon, että paljon vaikutusta sillä, että asiakas löytää tästä tällaisen huomiota herättävän bannerin, mihinkä silmän katse kohdistuu ja sitä painamalla pääsee helposti tilaamaan tuotteita täältä. Itse suosittelen lämpimästi kaikille hyödyntämään tätä banneria, lisäämään tavaratoimittajien sivuille banneria ja sitä kautta saamaan lisää asiakasvirtaa ja kauppaa. Kiitos.